3.9 kaasariasennus 1.6 koneeseen. Ja tästä on vaihdettu suuttimet, mikä pitäisi vastata tuon 3.4 kaasaria. Eli pääsuutin 127 ja tyhjäkäyntisuutin 50. 50 tyhjäkäyntisuutin on pienempi mikä 3.4, mutta koetetaan sillä sitten, jos se toimii. Eli tää on vanha 3.4 kaasari, 1.6 vakiokaasari. Niin aukastu tuolta imusarjasta nuo pultit, mutterit. Mä oon vähän ehtinyt ottaa johtoa pois täältä. Ja polttoaineputki irti ja ei tarvitse kiinnittää mihinkään tänne. Nämä on näitä alipaine letkuja, noita virranjakajaa varten. Mä en tarvi mitään niistä, koska mulla on MSD virranjakaja tässä ja vaihdan tän sen takia, koska näissä on ajan mittaan nämä kuluu nämä kaasuläpäakselit. Ne alkaa vuotaa polttoainetta ja sitten ohivuotoa tulee sieltä aika paljon. Sitten on hankalaa saada sää säädettyä ja sitten polttoainekulutus on enemmän mitä sitä sun tätä. Mut aletaan hommi. Noniin, nyt on kaasari paikalla. Ei ollut vaikea homma. Välillä sopi hyvin. Oli hienosti linjassa tuon kaasari imuputke vai mikä tuon kanssa. Ja ei ole mitenkään ihmeellisempi ollut laittaa. Näköjään täällä on vähän joku öljyvuoto tai sitten polttoainevuoto ollut sitä vanhasta kaasarista tänne näin tippunut alas ja levittänyt sitä ympäriinsä. Pitää putsata se sieltä. Se tuoksuu ainakin polttoaineelta. Oi. Ja vähän pyyhkästään tuota rätillä suurimmat pois. Näkee paremmin mistä sitten vuotaa, jos se sitten vuotaa enää. Auttoiko tuo kaasarin vaihto siihen tuoksuun tai sitten mun polttoainepumppu vuotaa. On mahdollista sekin. Tuota se ainakin vuotaa toi öljynpaineanturit ja muut mittarianturit sieltä. Mulla ehkä se mun kiinnostushirviö vuotaa vähän sieltä. Pitäis parannella sekin jossain vaiheessa. Sitten kun ehtii. Noin. Noniin. Varmaan joutuu virra-aikaa vähän säädellä ja kaasaria joutuu säätämään ruuvannut ne ruuvit pohjaan. Mutta noista kahdesta sitä säädetään. Nämä kaksi siitä säädetään tyhjäkäyntiä ja syöttömäärää. Mä luulen, että tähän mä en koske yhtään. Tärättää tosi hyvältä. Tuolla noin. Joo. Noin. Eiku testaamaan. Akku kiinni ja avaimesta vääntöä vaan.